Eri aloilla tarvitaan osaajia. Redon kurkistuksessa pääset tutustumaan eri koulutusmahdollisuuksiin ja sinua kiinnostaviin ammatteihin. Siellä muun muassa työnantajat kertovat, minkälaista työelämä on. Rakennustyömaalla tarvitaan nuorta, fyysisesti hyväkuntoista, ammattitaitoista ja sosiaalisesti hyvää tyyppiä. Sillä rakentaminen tehdään porukalla ja siellä tarvii olla hyvät vuorovaikuttamistaidot. Että on palava halu alaan. Sitä kautta syntyy ammattitaito, ammattiylpeys, mikä on todella tärkeä asia, että olet ylpeä omista käden jäljistäsi. Voit kulkea kaupungilla katsella, että mä oon näitä ollut tekemässä. Pirkanmaalla ja Tampereen ympäristössä niin tulevaisuuden työllisyysnäkymät rakennusalalla on erinomaiset. Raitiotien laajeneminen, teollisuuden investoinnit uusiin tuotantotiloihin, Tampereen kaupungin eteläpuolelle uusia asuinalueita on kehitteillä. Kyllä se moneksi vuodeksi, jopa vuosikymmeniksi takaa työtä. Nyt olemme asiakaskohteessa aikuisopiskelijoiden kanssa. Tällä kertaa meillä on työnnolla roskakatos. Pääsääntöisesti kaikki työkohteemme on jonkinnäköisiä puurakenteisia rakennuksia. Opiskelu tapahtuu niin, että ensin työsalissa opetellaan työkalujen käyttö ja sen jälkeen siirrymme asiakaskohteisiin. Luokassa tapahtuvaa teoriaopetusta meillä juurikaan ei ole. Esimerkiksi rakennuspiirustuksia oppii parhaiten lukemaan, kun tehdään kuvien mukaan työmaalla jotain konkreettista. Valitsin rakennusalan, koska mä tykkään tehdä ulkona hommia ja touhuta käsillä. Rakennusalassa on paljon käsitekemistä ja opin paljon ja hyvä ammatti minun mielestä. Se mikä eniten kiinnostaa nimenomaan, että oppisi rakentamaan omakotitaloja ja remontoimaan.